Enskari Kyttö, moi! Krista Snow, moi! Tarvisi joku teemabiisi. Mä jotenkin haluaisin, että mulla olisi teemabiisi. Enskari Kyttää, Enskari Kyttää, Enskari Kyttää, Enskari Kyttää! Ei, se kuulostaa siltä niin kuin Enska on joku mies ja sitten se kyttäilee. Ja se kuulostaa pervolta. Ei, ehkä ensi kerralla. Enskari Kyttää! Enskari Kytässä meikäläinen puhuu leffoista, mistä mä oon innoissani, arvostelen leffoja. Totta puheen, mä en tiedä, mitä tapahtuu Enskarikytässä. Mä meen jokaisen leffan ehdoilla. Katsotaan, mitä tulee ja mitä mä keksin. Niin semmosia asioita tulee. Mutta ainakin arvosteluja ja sitten puhun elokuvista, joista mä oon innoissani. Tänään Enskarikytässä meikäläinen meinaan tehdä tällaisen first reaction video, koska mä oon nähnyt näitä niinku tehtävän ja on semmonen leffa, missä mulla on lähetetty, mun sisko on lähettänyt mulle linkin, että kato, tää on pakko mennä kattoon. Ja kaksi mun frendiä on laittanut linkin, että apua, en jaksa odottaa. Ja tää on suomalainen leffa. 25. päivä ensimmäistä tulee ensi iltaan semmonen leffa kuin Aurora, jossa on pääosissa Mimosa Villamo. Ja nyt kun menin tänne saitille, niin täällä lukee, että täällä on myös viimeisenä nimenä toki, mutta Miitta Sorvali. Tiedättekö, paljon mä rakastan Miitta Sorvalia? Miitta Sorvali voi tehdä ihan mitä maan tässä maailmassa. And she's the funniest shit. There is. Älä puhu englantia, koska et osaa enää. Miitta Sorvali is one funny bitch, sanotaanko näin. Joten olen innoissani siitä. Nyt mä mennään kuitenkin katsoa tämän trailerin ja katsoa, että mistä on kysymys Aurora-elokuvasta. Mä en tiedä tästä mitään, paitsi että tässä on Mimosa. Ja Mimosa on huikee mui! Minkälainen tilanne sinulla on? Ensin pitää sanoa semmoinen, että en suosittele menee tommosessa hangessa niin kuin makaamaan, koska tulee virtsis. Tän päähaamon pitäisi tietää, ettei kannata makaa tommosessa hangessa tuolla, koska tulee virtsarakan tulehdus ja se on tosi ikävä. Sinulla Aurora nyt sitten on elämässä. Mulla on vähän sellainen monenlainen tilanne. If I would die, my daughter gets automatically asylum. Don't think about that. Maybe you can find a wife here. Mitä? Jos vaikka niinku oikeesti rakastuu. 3000, that's all I have. And you find me someone to get married to. You're fucking crazy, all of you. On balleriina. Joo. Hurrikaani tai joku muu kaoottinen ilmiö. Siinä olet enemmänkin niinku kiskoilla kulkeva liekin heiti. Mä et sä vaan momentum säilössä. Kunnon ihmistä haluaa rakastaa. Ja sanoo kultsi. Hyy yö. Joo, kyllä, kiitos kyllä. Haluan nähdä tämmönen loppuun. On semmonen piirakka, kun on vittukin. Tuota ei käännä. Eläkään. Ja Miitta Sorvali tietysti. On sellainen piirakka, kun on... En tiedä asiasta mitään. Ensi reaktio, haluan nähdä tämän elokuvan. Mä myönnän semmoisen asian, mikä on ehkä vähän synti. Mä en kauheasti tykkää kotimaisista elokuvista. Anteeksi, niin kun, että mä oon tosi kriittinen. Mulla on vaikea katsoa kotimaisia elokuvia. Lempielokuvani ovat Helmiä ja sikoja. Ja sitten Pitkä kuuma kesä. Ne on niin hyviä, että mä voisin katsoa niitä koko ajan. Ne on mun lempielokuvia ihan niin kuin todellakin. Ihan loistavia elokuvia. Tää näyttää tosi hyvältä. Tässä on ihana tunnelma. Tunnelmasta niinku 10+. Kuvat on tosi kauniita. Vaikuttaa tosi tunteikkaalta, hauskalta. Ihana suomimaisemaa. Ja onks tää Lapissa, kun tää tapahtuu? Mistä tää tapahtuu? Mutta anyway, näyttää tosi hyvältä. 25.1. tulee ensi iltaan. Menen sinne. Ehkä sen takia, että kun Enskarikytsen pyttä, niin mä näen tän elokuvan pian. Katsokaa traileri. Laitaan se tähän alle.
linkki tuohon traileriin. Käykää kattoon, kommentoikaa, mitä mieltä te olette, odotatteko tätä leffaa, miltä se vaikuttaa teistä. Aloitetaan keskustelu, koska musta on ihana niin kuin jutella leffoista ja hypettää, että minkälaisia ne on. Täkätkää mut tähän näin, että mä näen sitten teidän kommentin. Tai pitäkää itteni, niin sitten mä saan ilmoituksen. Jotain sellaista. Jutellaan tästä leffasta. Odotatteko te, miltä vaikuttaa Mimosa? Entä Miitta Sorvali? Tässä on myös Pamela Tola. Ja hyvännäköinen mies pääosa. Who is he? Kertokaa hänestä lisää. I like him. Hei! Enskarikyttä kuittaa. Nähdään ensi kerralla. Moi!